Terve, olen Juha Katainen, erityisasiantuntija STEAsta. Olemme lähettäneet järjestöille verkkoasiointiin tehtävät vuosiselvityksistä. Tehtävät on lähetty niille järjestöille, jotka ovat käyttäneet avustusta vuoden 2016 aikana. Jokainen tulee saamaan verkkoasioinnin tehtävän järjestökohtaisesta vuosiselvityksestä ja kohdekohtaisen vuosiselvityksen kaikista niistä kohteista, joita ollaan käytetty vuoden 2016 aikana. Vuosiselvitykseen liittyy myös AUP-raportointi. Eli raportti tullaan tekemään kaikista niistä avustuskohteista, joita on käytetty vähintään 100 000 euroa tai 100 000 euron edestä vuoden 2016 aikana. Järjestö tulee itse valitsemaan järjestökohtaisen vuosiselvityksen liitteet osiosta, tuleeko AUP-raportti tehtäväksi. Ja sitten vielä viimeiseksi eräpäivä. Eli vuosiselvitys tulee jättää STEAlle verkkoasioinnissa 31.5.2017 mennessä. Haluan toivottaa teille onnea ja menestystä vuosiselvitysten parissa. Kiitos.